Tilanne on erittäin huono tällä hetkellä. Se on katastrofaalinen Suomessa. Toi kartellimedia edelleenkin porskuttaa. Suomalaiset on niin kuin eniten eurooppalaista aivopesty kansa. Mutta tämä on varmin tapa vaihtaa tämä väestö. Ei tämmöisen pakottamisen ja uhkailu ja pelottelu ja kiristämisen kautta vaan lahjomalla. Meillä on niin kaikissa eri kansankerroksissa, kansanryhmistä, että jengi, jotka on silleen, niin kuin, että tämä homma on vituillaan. Mutta jengi ei vaan jotenkin herää. Mä en tiedä, mitä vittua tälle jengille tekisi, kun näin vaan tajuu. Pitää kuitenkin ymmärtää, että meidän päättäjät on ne, jotka on syyllisiä siihen, että me ollaan tässä tilanteessa. Mä vaan esitän nyt sen kysymyksen, että onko tilanne se, että me voidaan äänestämältä ratkaista. Mitä jos me ollaan tilanteessa, että ei me enää saada tätä poliittisin keinoin niin kuin kuntoon tätä hommaa? Et sä voi lähteä politiikkaan, ellei sulla ole aikaa lähteä vankilaan kanssa. Koska sen jälkeen se alkaa se järjetön vaino. Jos mä lähden ehdolle, niin mut laittaa saman tien vankilaan. Tätä ei voida enää ratkaista vaaliurnalla. Pitutus on syvä. Lähes pohjaton. Suomi on käytännössä hallinnollisesti miehitetty. Nämä on niin vitun vaarallista jengiä, kun kaikki luulee, että nämä on niitä tolkun ihmisiä, että kyllähän tänne Suomeen saa töihin tulla. No se on se pahin vaihtoehto, se on kaikkein pahinta ja haitallisin maahanmuutto on se töihin tuleminen. Koska se on kaikkein parhaiten siedettyä kantaväestön parissa. Ja siinä käy se saatana sammakkohomma, että tänne tullaan töihin ja jossain vaiheessa huomataan, että suomalaiset on vähemmistö. Miten nämä ihmiset antaa tuhota oman maansa ja omien lastensa tulevaisuuden totaalisesti? Tämä vaan katsoo vierestä ja on silleen, että ihmisoikeudet pelastetaan Afrikka. Mutta mä oon puhtaasti sitä mieltä, että me ollaan täysin, että meidän niin kuin koko tämä valtion tilanne on täällä puhtaasti 100% rikollinen. Meidän päättäjät on kaikki maanpettureita ja rikollisia, jotka johtaa Suomea pelkästään Euroopan unionin provinssina, pelkästään Euroopan unionin hyödyksi ja käyttää meitä siirtomaana. Meitä kolonialisoidaan meidän väestöön vaihdetta. Tai tänne tuodaan kaiken maailman, niin kuin Antifan jatkoksi tuodaan sitten kaiken maailman niin kuin kehitysmaalaisia shokkijoukkoja tuonne kaduille. Että siellä ei enää naiset uskalla kulkea eikä kohta miehetkään. Ja ne ei vittuakaan välitä meistä. Meidän yhteiskunnassa on tuonne hallinnossa on semmoinen parasiitti. Tietysti semmoinen loinen, joka yrittää syödä tämän meidän niin kuin kansanruumiin kokonaan. Et se on tuolla niinku periaatteessa Suomen kansan ruumiilla on aivosyöpä. Sinne on päässyt joku meidän kansan ruumiseen, sinne aivoihin on päässyt sellainen loinen, joka nakertaa koko tätä meidän ruumista. Tämä on ihan vitun totalitaristinen tämä tilanne. Ei me olla niille ihmisiä ollenkaan. Laittakaa tämä kallonne. Ne on dehumanisoidu meidät iät ja ajat sitten. Me ollaan niille resursseja ja resursseilla ei ole mitään oikeuksia. Ne puhuu ihmisoikeuksista. Ja ne kohtelee meitä kuin jotain saatana tarhattuja eläimiä. Valtionvelka on kyllä yhden sortin maanpetos, niin se onkin. Sen tarkoitus on nimenomaan se, että meidän maalta viedään kyky itsenäiseen päätöksentekoon sen takia, että me ollaan niin veloissa, että meidän velkojat voi sen jälkeen komentoja käskeä meitä. Velkojat sanoo, että te olette niin veloissa nyt, että teidän pitää ottaa sinne 1 000 000 somalialaista tai 1 000 000 kenialaista niin parantamaan tätä taloutta. Sehän tässä on idea, että tahallaan niin kuin velkaannutetaan tämä maa, niin silloin se estää, se vie toiminta niin kuin vapaudet, se vie se liikkumatilan, mikä itsenäisellä valtiolla voisi olla, että jos se on velaton, niin se kykenee itse tekemään omia päätöksiä. Mutta mä haluan, että te tajuutte tänne, että vittu käydään äänestämässä ja että tilanne on helvetin huono ja me ei tiedetä, että riittääkö tämä kaikki, mitä me nyt tehdään. Me ei tiedetä, riittääkö tämä tämän ongelman ratkaisemiseksi vai tarvitaanko tässä vielä jotain muuta, mitä ei kukaan edes haluaisi ajatella tai sanoa ääneen.